Ja kuten huomaatte, molemmat kaverit kokeneita kiihdyttäjiä. Jani Mantila hän saa keltaisessa Suzukissaan Kimmo Hokkasen Veikkolasta, rata 2. Pep ottaa komeat savut ykkösradalla. Ja vastaan on tulossa ruotsalaista muotoilua. Vanha kunnen Bufors löytyy Amazonista. Vuoden anno täällä käynyt. Suzukille veikataan jälleen nopeita aikoja. Vastaan tulee Antti Lusu Hanninen, rata 2. Ilmojen miehellä hyvä start. Miska Salonen Ford Caprillaan Porvoosta radalla 1 ja ennakkotietojen mukaan Kova Luu löytyy radalta 2. Plymouth-kuljettaja Jyrki Aukio Vantaa. Ja Plymouthista löytyy Wheelie Barsit, löytyy myöskin Chevy Bel Air, vuosimallia 65, radalla 2. Siltä näyttää, että Jarkko Malisen El Camino on tänäkin vuonna iskussa. Dodge Coronat kuljettaja Lahdesta on radalla 1, Pauli Paloniemi. Vastaan Chevy Vanilta. Vanillään tulee Helsingin Mika Taskinen, rata 2. Sulla tuotu edellisessä lähdössä ja sitten ovat kuplat vastakkain. Ykkösrata Matti Hirvi. Kakkosrata Tomi Asikainen. (12.6) radan 1 Matti Hirvi ottaa erävoiton tässä alle 4 litrasta kupla lähdössä. Ja hyvin tasainen lähtö sinne 12.7 Asikaisen. Ja kuplilla jatketaan. Rata 1 Hannu Suomi, rata 2 Tomi Seppälä. Mainoksia löytyy autosta, jota tyyrää Harri Salo. Ja kakkosradalla Porsche-kuljettaja Helsingistä Tuomas Kivistö. (11.4) kellottaa Porsche-kuljettaja Kivistö radalla 2 ja 15.6 siinä Salon Caprin ensikellotus. Rata 1 Jone Könönen, Lahdesta Chevy Corvette 74 ja vastaan tulee Ford Falconilla on Riihimäen Ahti Hietavirta. Erävoittoon piukahtaa radalta 2 Ford Falcon Futura kuljettaja Hietavirta. Ja piirun verran alle jää 200 tuo loppunopeus. Erävoitto 12.222. Ford Torino radalla 1 kuljettajana Raine Kitunen.
vastaan Paul Helin, tuttu mies Keravalta. Dodge Coronet on siinä ajokinaan. Ja Helinin Pauli ajaa isolohkoluokkaa. Aika-ajoissa selvä erävoitto. Ja aika on 12.37 Paul Helin. Seppo Malm, Buick Grand National 87. Radalla 1 ja vastaan tulee Buick Grand Nationalilla samanlaisella ajopelillä Ari-Pekka Remaala. Malmilla ykkösradalla hieman pitovaikeuksia. Näin siinä Remaala ottaa Buickia välisen kaksinkamppailun niminsä ja tekee komealla ajalla sen 11.9.